Moi kaikki, tänään mä teen kanelilla menevää, siis challenge, kaneli, niin teelusikallinen kanelia, ja mä en tiedä mitä mä tästä selviin. Tuli tää, silloin kun mä tein tän toisen, tai silloin kun mä tein tätä ensimmäistä kertaa, niin tuli kyllä sellainen juttu, että Ei mun tää pistäisi se tohon noin. Ei tää mene tällä. Joo, tossa noin. Ja tossa on, kaneli. Kanelilla mennään. Okei. N-Y-T, nyt. Nähdään seuraavassa videossa. Moi moi moi.